Moi! Me tultiin, me ollaan just nytten, no Silja on juuri tossa. Ja mä aion näyttää teille, millä autolla me mennään. Tää on vanha Land Rover Defenderi. Eulasta kanssa. Ja tässä on keula, se on tosi vahva. Tää voi kestää puun, jos se menee tää päälle. No, nää laivas, epa. Me ollaan nyt laivalla. Mä aion näyttää teille pari juttua. Tässä on se laiva. Sitten mä näytän teille game roomin. Täällä. No, nää on huomenna. Heippa!